Mä oon Henrik Lemmetty, Lemke Oy:n toimitusjohtaja ja yksi omistajista. Lemke Oy myy kiinteistöhoitotarvikkeita, valaisimia. Sitten me tehdään valaistuskartoituksia, valaistuksenergian säästölaskelmia, aurinkovoimaloita, niiden suunnittelua, toteutuksia, sähköasennuksia ja sitten uusimpana sähköauton latauspisteitä. Me ollaan tosiaan Itsbron poikien kanssa tehty yhteistyötä noin 10 vuotta, että kyllä tässä aika pitkä yhteinen historia meillä on takana. Itsbro toimittaa meille meidän ohjelmistot tänne ja koneiden päivitykset ja sitten jos rakennetaan jotain, niin kaapeloinnit ja sen lisäksi niin ne on pitää huolta meidän kannettavista, jotka ympäri Suomea niin etänä, niin voi sitten korjata ja päivittää niitä koneita. Kun edelliskerran lähdettiin meidän serveriä ja uusia ohjelmaversiota valitsee, niin siinä vaiheessa niin sitten saatiin tarjous Itsprolta, jossa oli kaksi vaihtoehtoa, eli pilvipalvelu ja sitten oma serveri. Sitten yhdessä päädyttiin siihen, että meidän tapauksessa toi oma serveri on meille parempi ja edullisempi. Silloin kun meillä on tosissaan se ongelmatilanne, niin kyllä reagoi tosi äkkiä. Ja joko sitten etänä tai sitten niin, että tänne henkilö tulee paikan päälle, niin saadaan ne ongelmat ratkaistua. Hommat toimii ja ilmeisesti meiltä ei ole ihan liikaa ryöstettykään. Hintataso on suht kohdallaan siihen palveluun nähden. Mielellään sitä suosittelee kumppaneita ja yhteistyökumppaneita, jotka niin kuin toimii luotettavasti. Niin kyllä Itsbro on yksi semmoinen, mitä mielelläni suosittelen muillekin.